kaikille. Joo, niin kuin tosta otsikostakin huomaan, että nyt on vähän ei-kiva asia. Elikkä joo, mulla on todella hyvin tärkeää ilmoitusasiaa ja se on aika surullista ilmoitusasiaa, koska ei ole vielä mitään tupe-asiaa tai ehkä tupe-asiaa, mutta tupekon asiaa ei ole ainakaan vielä. En ole ainakaan muuta kuin tuossa silleen moikka. No kyllä te tajutte, mä oon vasta aloittelija. Eikä ei mennä liiallisuuksiin. Mutta joo, vähän surullisempia asioita. Eli joo. No ei kai siinä mitään sitten. Mennään suoraan puhumaan aiheesta. Joo, ei kai siinä sitten muuta alkupuhetta olekaan. Elikkä ne, jotka tykkää Eikä joo, mä tein ne 12 yöllä, joten mä oon ihan sikaväsynyt, niin kuin äänestäkin varmasti huomaa. Ja mä olin just viime viikonloppuna kipeänä ja joo, niin sitten vähän äänikin on mennyt, mitä ei siitä sen enempää. Mutta ne, jotka tietää Love and Dead jakson, jota mä aion panostaa ihan sikana, niin siihen on tullut todella iso mutka. Elikkä mä tiedän, että mä voisin leikata tämän kohdan. Mä niin tiedän. En ole mikään tyhmä. Mutta siinä on yksi pikku mutta. Jos mä leikkaan sen, niin mun täytyy leikata se koko video pois. Ja joo, sit siitä tulee ihan ripulikakka, koska eihän videota, joka ei ole video, ei voi laittaa YouTubeen. Joten joo, siis yksi jakso, en muista kuinka mones, oottakaa kun mä menen tarkistaa. Elikkä joo, se on 4. jakso. Oliko se? Kai se oli. No kuitenkin, niin siinä näkyy mun bestiksen naama. Ja joo, hän on vlogaaja. Mut mä en halua, että se pää niin kuin näkyy. Mä voisin näyttää niin kuin minkälaista matskua se oikeesti on. Apua, älä jätä minua. Siis, mä en nyt löytänyt sitä videoa mistään. Mä kyllä poistin sen, niin se ei ole varmaan sitten tallentunut galleriaan, joten mä näytän, miltä se näyttäisi. Näyttäisi tältä. Jack, missä oot? Jack! Elikkä se näyttäisi tolta. Ihan oikeesti se näyttäisi. Toisin se videon, joten joo, tässä elikkä tässä tulee teille vähän matskua siitä. Tuollaista matskua. Joo. Mutta hei, älkää huolikotte Love and Death fanit. Mä teen kyllä siitä erillisen videon ja siinä näytetään hyviä kohtia ja no niitä huonoja kohtia ei sitten näytetäkään. Mutta ne, ketkä teistä ei pidä Love and Death, Love and Deathistä, niin ehdottakaa ihmeessä tonne alaboksiin, mitä muita sarjoja mä voisin alkaa tekemään. Ja joo, mun puhe on vähän outoa, koska mä oon, siis kello on nyt 1 ja joo, koska mä sähläsin tässä tunnin.
Joten joo, Pioni 20 menee nyt nukkuu ja se on heippa!